Kello on nyt 9:30 suunnilleen, kun aloitin tämän lämmityksen. Katsotaan miten pitkään palaa tämä satsi. 10 minuuttia kulunut sytytyksestä. – 15 minuuttia nyt on palaneet. Puoli tuntia on nyt kulunut. No nyt on kulunut tasan tunti siitä, kun mä sytytin. No nyt on mennyt 1,5 tuntia. Kahden tunnin jälkeen näyttää tältä. Vielä on paljon palamatta ja on melkein sammua. Erikoista.